Oikein hyvää huomenta jälleen Treenipankin parissa. Jatketaan tänään kahvakuulan kanssa ja nimenomaan keskivartaloliikkeet. Tässä nyt tänään neljä erilaista liikettä ja pieniä variaatioita, niin lähdetään katsoa saman tien. Ja lähdetään ensimmäisen liikkeen pariin, kahdeksikko kierto, eli otetaan kahvakuula käteen. Otan pikkusen tämmönen kyykkyasento, takapuolta alaspäin. Ja tästä aletaan kiertää jalkojen välistä. Pieni pysäytys aina tuossa eessä. Ja kahdeksikko jalkojen välistä. Voi nousta tässä kädenvaihdon yhteydessä pystyy, niin tehostaa sitten liikettä vielä. Entisestään tulee vähän tätä kyykkyä siihen samaan syssyyn. Ja sitten tähän sarjaan seuraava liike, sivutaivutus. Otetaan kuula käteen ja semmoinen aika kapea asento jaloille. Ja toisella kädellä voi ottaa vaikka lantiosta kiinni tuosta. Lähdetään tiputtaa kuulaa. Ihan reittä pitkin alaspäin. Ensin vähän rauhallisemmin ja sitten voi koittaa jo vähän pikkusen matalammalle, kun alkaa liikkuvuus antaa myötä. Ja tämä sama homma sitten myös toiselle puolelle. Koko ajan lähellä kroppaa tässä. No niin, ja seuraavana liikkeenä on istuman nousu. Eli otetaan kuula tuohon rinnan eteen ja sitten ihan vaan perus istuman nousu, eli ensin selimä kuulee ja polvet koukussa tästä nousu ylös. Ja tähän voi ottaa mukaan myös tuo, työntää tuo kuulan tuonne ylös ponnistuksen tai tuo istuman nousu jatkoksi. Seuraavana liikkeenä sitten kierrot tuosta istuma-asennosta. Eli ja aloittaa voi sille, että pitää jalat ihan maassa ja pikkusen takakenonen asento ja tästä ylävartalon tuon kahon kuulon vientiä puolta toiselle rauhallisesti. Pitkin liikeradoina. Ja tätä voi vaikeuttaa pikkusen, kun nostaa ilmaa, jottuu pikkusen tasapainoilemaan enemmän.